olihan niitä. Mites ois nuo ananakset? Suuri voitto. Olisiko kappa tai banaani? Ja pam. Ja ei. Sikaaria. Sikaarit huutaa. No, spinnejä on vielä. Lisää spinni. Nyt se ananas, niin kimpat on plussalla. Ja sikaari. Joko nyt se sikaari tai kappa? Helkkari. Sikaari. Nyt alkaisi olemaan muuten aihiota. Ihan samaa mikään kuin osuus. Pannahan meillä voisi kyllä olla modern paikka. Nyt 2 pinniä. Kappa tai sikaari. Jysäätäppäs. Ui! Ja sieltä tulee. Pikkupet, hyvää iltaa. Paljonkaan tää maksaa? 200. Eikös noita nyt jonkun verran tossa oo? Tuolla on ne nuoriilit on täynnä. Täältä. PAM! Nice. Ja vikaalla banaanit tai sikaari siihen vielä kärkeen. Tule. No, nuo tuli vielä. Aivan kelpo punari. Ja 2-3 rahaa sillä vielä päälle. Tämähän oli ihan semmonen hyvä osto, niin sanotusti. Sikaarit pelasti, vai ei kun kappahan sitä tuli. Parisen kiloa.